Mitä jos mä kertoisin, että voisit saada sun kotiin aitoja luonnontuoksuja ja luksusta saunahetkiin nyt 25% alennuksella? Tuoksukynttilät tuleekin varmasti olemaan myös tämän Black Fridayn suosituimpia tuotteita, mutta tämän lisäksi haluttiin vinkata teille muutamista kestosuosikeista. Nämä ihanat kuorintasuolat sisältää luonnon kasvisöljyjä ja ravitsee ihoa samalla kosteuttaa jo kuorien sitä hellävaraisesti. Kookosjasmiini ja ruusutuoksut tuovat luksusta saunahetkiin ja jättävät iholle miellyttävän kosteutetun tunteen. Seuraavana tuotevinkkinä tietysti nämä meidän kauniit palasaippuat. Tässä esillä eukalyptys ja appelsiini. Nämä on biohajoavia, joten sopii myös hyvin esimerkiksi kylmäuimarin kumppaniksi avantoon. Seuraava vinkki on sulle, joka rakastat pehmeää ja hyvän tuoksuista pyykkiä. Tämä pyykkietikka poistaa kätevästi hajuja ja on myös täysin biohajoava. Viimeisenä tietysti meidän ihana puolukkametsäsaunatuoksu, joka vie mielen ja kehon rentoutumaan keskelle metsää. Black Friday-tarjoukset voimassa Osmian omassa verkkokaupassa torstaista sunnuntaihin. Käy tekemässä löytöjä ja tilaa omasi.